Jonna Tervomaa vierailee myös levyllä, ja tämä on levyn tämmöinen hitain, rauhallisin biisi. Miten Jonna päätyi sitten? No Jonnan kanssa tehtiin yhteinen esiintyminen ekan kerran jo 8 vuotta sitten. Se oli itse asiassa myös Tavastialla, silloin Rock Tops ohjelmatoimiston juhlat, ja siellä oli ystävänpäivänä. Siitä lähtien aina silloin tällöin ollaan esiinnytty yhdessä. Ja se on sitten jatkunut omaa elämässä. Kun Jonnalta julkaistiin se kokoelmalevy silloin, kun oli se juhlakonsertit sun muut, niin me oltiin sitten siinä mukana silleen, että me oltiin levitetty jotain uusia biisejä siihen niin kuin levy, sen vanhojen niiden aina hittien lisäksi. Se biisi, missä Jonna fiittaa, on nimeltään Marraskuu, ja mä kuuntelin aurinkoisena kevät viikonloppuna tätä levyä. Marraskuu veti mulle hetkeksi niin kuin liinat kiinni, että hei, what the fuck. Mutta tämä on siis, nämähän on pitkältä ajalta sitten nämä biisit. Oh. Oliko tämä jotenkin marraskuun harmaudessa tehty biisi? No, sehän ei ole meidän oma biisi. No joo, siis se on itse asiassa Lasse Mortensonin biisi, se on ainoa lainakappale siinä. No. Mä en nyt muista, milloin se on varsinaisesti levytetty, mutta ei kun se taisi olla kesää, mutta aihehan nyt on ajaton, koska marraskuu tulee vääjäämättä. Se on aina Suomessa mielessä. Nythän meillä on Jonnan kanssa semmoinen muutaman biisin setti, jota niin kuin voidaan esittää silloin täällä niin kuin tarvittaessa. Mutta aika harvakseltahan niitä tehdään, mutta ihan harkitustikin. Mutta se on kyllä hyvä homma. Tänään on sitten kans Jonna laulaa muutama biisi meidän kanssa. Niin, tänään siis teidän julkkaribileet Tavastialla. Mitäs muuten keikkatahti, onko pysynyt kireänä teidän niin muitakin komboja ja kokoonpanoja, niin kuin puhuttiin? Kesä jo täynnä. Joo, kyllä sinne vielä mahtuu, mutta tosiaan kalenteri rupeaa pikkuhiljaa olemaan täynnä kyllä, mutta kyllä sinne vielä, ihan varmasti vielä joku Nieminen Litmanen keikkakin mahtuu. No mutta musta tuntuu, että tällaiselle musiikille on tilausta, koska tämä on sellaista aika, sanotaan, että aitoa ja tinkimätöntä, eikä turhaan niin kuin lähde kurottelemaan minnekään hirveästi muualle. Onko se ollut tärkeää pitää se nimenomaan sellaisena aitona, tinkimättömänä? On. Että sitä kelataan sitä musaa tehdessä? Että rönsyileekö tämä kenties liikaa tai jotenkin? Kyllä semmoinen pieni rönsyilykin on ihan sallittu. Biisin nimiä, kun katsoo, täällä on tällaisia kuin Crescent City Crawfish ja Dia de los Muertos, mistä tulee niin kuin, ensinnäkin joku Texasin alue mieleen, ja Yhdysvaltojen niin kuin tuo eteläosasto muutenkin. Alamo Twisthan, ilmeisen teksasilainen vetäsy, niin onko amerikkalainen juurimusiikki juurikin teidän sydäntä lähinnä? No itse asiassa toi on nyt oikeastaan vähän kuin sattuma, että noi kappaleiden nimet viittaa sinne, mutta no kyllä se siis afroamerikkalainen musiikki on mulle monen. Onhan se selvä, niin kuin, että toisaalta kaikki lähtee Afrikasta. Niin, kaikki lähtee Afrikasta, mutta onhan se selvä, että me ollaan kuunneltu hirveästi amerikkalaista musiikkia. Onko se ollut ihan pienestä pitäen? On. Vai oliko välissä joku punk-kausi? Ei, no mulla ei ainakaan punk-kautta ole kyllä oikeastaan. No, mulla on se, että meillä oli kotona jatsilevyjä hirveästi. Ja mä opin kuuntelemaan niitä ihan pikkupoikana. Ja, että se jotenkin niin kuin se tuli silleen, että se niin kuin jäi. Mutta onhan sitä nyt kyllä, mulla jonkinnäköinen punk-kausi oli kyllä kanssa. Mutta ylipäätään, jos ajattelee tätä meidän musiikin yleisfiilistä, niin kyllä me haetaan, tai ehkä suurimmassa osaksi, ne tunnelmat sijoittuu kyllä enemmänkin, pikemminkin Eurooppaan kuin Amerikkaan. Mm-hmm. Just vaikka Ranskaan tai Ruotsiin tai Venäjälle. Avausbiisihän on François Citroën, sitä kuunneltiin eilen. Niin, mutta teillä on ollut kuitenkin se pienestä pitää. Mä ajattelin, että me ollaan kuitenkin eri sukupolven tyyppejä, te olette vähän vanhempia. Silloin ei ollut tällaista, sanotaan, tai nykyään on paljon helpompi altistua kaikenlaiselle. Munkin on tosi helppo löytää vanhaa kovaluokan musiikkia, mutta se ei vissi ollut ihan niin yleistä Suomessa silloin, kun te olitte vekaroita, että et löytyi niitä jazz- ja blues-levyjä himasta. Ei niitä nyt kauheasti ollut. Kyllä se on niin kuin silloin oli niin kuin täsmälleen sitä sen päivän musaa niin kuin suurimmassa osaksi. Nykyään toi, kun kaikki on niin kuin saatavilla ihan missä muodossa tahansa melkein niin kuin ihan tosta vaan. Tarvitse kun mennä YouTubeen, niin löydät 30-luvun levytyksen. Niin. Silloin se oli mahdotonta. Se oli täysin mahdotonta. Mutta se on ihan viime vuosien juttu oikeastaan. Niin. Ennen kun uudelleen ulkaisuja tekemään. Ennen haastattelua kuultu Freddie Kingin soi digitaalisena, hän varmasti kääntyisi haudassaan, että mitä ihmettä tapahtuu. Mutta toisaalta silloin, kun pikkuskidinä kun löysi jonkun levyn,
vaikka jonkun, vaikka James Brownin levyn, niin, että, niin kuin, siitä tuli ihan niin kuin toisenlainen fiilis. Että se oli niin kuin järisyttävä kokemus siitä niin kuin, verrattuna siihen, mitä tänä päivänä, no tietysti tässä nyt on vielä monta mieltä saattanut tulla pientä kyynistymistäkin, mutta tota, niin kuin, että ei se nyt ole enää niin kova juttu, että jos sä menet YouTubeen ja katsot jonkun biisin sieltä, vaikka olisi niin kuin miten hyvä musa. Onko se liian helppoa siis? Vai? Ei voi olla, mutta toisaalta se mahdollistaa kyllä sellaisen, niin kuin, että esimerkiksi meilläkin, kun me treenataan uusia biisejä tai me tilataan johonkin keikalle, niin sä löydät minkä tahansa biisin tuolta netistä, niin kuin, jota ennen vanha on joutunut etsiä tai jopa tilaamaan jostain ulkomailta. Mut kolikon kääntöpuolella se on taas sit mahdollistanut sen vinyylidikkauksen, mikä on lähtenyt taas uuteen, että porukka hakee sen lämmön ja sen soundin vinyylistä ja ne myyntiluvut lähtee jälleen nousemaan. Joo. Josta päästään siihen, että onko Third-levyä mahdollista saada vinyylimuodossa jossain vaiheessa. Kyllä joo, se oli toukokuussa, oliko nyt sitten se 18 päivä? 18 päivä viidettä tulee. Keltainen jänsijärki. Joo. Se katkaa se rahina kaupan päälle. Mm. Niin, Urku ja Rumpuduo, Nieminen ja Litmanen tänään siis juhlistamassa Third-levyä Tavastialla, mikä ihmeessä meistä oli, jos homma maistuu, ja otetaan vielä soundia myös tässä seuraavaksi. Joo, ja illan konsertissa siis Jonna oli mukana, ja onko mahdollisesti muita levyn vierailijoita? Paleface ja Yrjana Sauros. On raita. Ja soittaa saurofonia tämmöistä, rautalanka, mikä on viritetty katosta lattiaa, ja sitten se vahvistetaan. Saurofoni. Saurofoni. Se kuulostaa slide-kitaralta potenssiin 10. Joo, se on hurja soitin. Se on pakko nähdä. Ja kuulla. Kyllä. On raita. Hei, kiitoksia ja hyvää kevättä. Kiitos. No niin, kiitos. Jari Kuri, moi. Kuuntele hikistä iltapäivää Passoradiosta. Passo. 102,8 MHz.